Huhhuh, mitä ihmettä täällä tapahtuu? Täällä on vähän lämmin. Tulin äsken tähän, niin kauankohan tää levy on ollut päällä. Tuo veitti on ainakin aika kuuma. On muuten aika kuuma tuo veitsi. On toi varmaan tunnin ollut päällä. Vahingossa. En tiedä, miten tuo levy on mennyt päälle, mutta vahingossa on mennyt päälle näköjään. Tää on ihan tulikuuma. Huhhuh. Huhhuh. Tässähän voisi melkein veitten karkasta nyt. Tää meinaa aika kuuma. Tää on varmaan aika kuuma. On muuten aika lämmin. Päästetään vähän. Huhhuh. Ei ole ikinä tällä sattunut ennemmin. Onneksi nyt ei ollut mitään palavaa tavaraa tuossa päällä. No, olisahan se kyllä huomannut, kun kärry rupeaa nousemaan, mutta varmaan tunnin ollut tuo levy turhaa päällä. Täällä kummittelee.